Tänään minulla on aikomus kertoa hiukan muistoja niin sanotusta asekätköjutusta, johon itsekin joudun sekaantumaan. Vaikka nykyään kaikenkaltaiset historian tutkijanikkarit yrittävätkin selittää kaikenlaisia tapahtuneita asioita, ihme kyllä ei tähän juttuun ole kukaan sekaantunut. Ei ole mitään historiallisesti pätevää selitystä siitä, kuka tämän toimenpiteen aloitti ja mitä varten. Me voimme vain otaksua talonpoikaisella järjellä ajatellen, minkä tähden tämä operaatio suoritettiin. Kun Suomi oli 1944 syksyllä pakotettu hyvin raskaaseen välirauhan, niin otaksun, että Suomen sen aikaiset johtavat miehet ja sotilasjohto olivat päätelleet asian tällä tavalla. Kansainvälisten sopimusten mukaan, jos joku maa miehitetään taikka siellä tehdään vallankaappaus, ja jos ei maassa silloin ole mitään vastavoimia, mitkä vastustaisivat tätä toimenpidettä, se katsotaan täysin lailliseksi maan menetys sille klikille, mikä tämän operaation suoritti. Koska armeija välirauhan teon seurauksena joutui suorittamaan demobilisaation ja keräämään aseet pois armeijalta, luultavasti sen aikainen johto katsoi, että tässä tilanteessa olisi jonkun verran aseita saatava varastoon, jotta kapinan tai muun kaltaisen vallan anastuksen yhteydessä olisi edes nimellisesti voitu vastustaa tällaista toimenpidettä. Näyttää kuitenkin siltä, kun ei sen aikaisista poliittisista johtajista, sen paremmin kuin sotilaallisestakaan, kukaan ei ollut halukas ottamaan vastuuta tästä operaatiosta. Sen tähden siinä toteutettiin niin sanottu bulvaaniperiaate. 2 yleisesikuntaa eversti, Hahti ja Nihtilä ottivat tämän toimenpiteen suorittamisen omalle vastuulleen. Rakensivat koko maata käsittävän laajan organisaation, jonka näkyvämpänä toimenpiteenä oli se, että jokaisen sotilaspiiriin määrättiin joku nuorempi esiupseeri. En tiedä tarkoin, oliko tämä määräys vai oliko se vapaaehtoinen. Luultavasti nämä miehet olivat vapaaehtoisia. Nuorempia esiupseereja, niin sanotuksi kakkosupseeriksi. Näiden tehtävänä oli ottaa vastaan ne aseet, mitä armeijalta palautettiin, ja varastoida ne entisiin varastoihin. Tässä yhteydessä he voivat kirjanpidollisesti ynnä muutenkin suuren joukon pidättää aseita ja käyttää niitä sitten niin sanottu asekätkentätoimintaan. Rauman sotilaspiiriin kakkosupseeriksi määrättiin majuri Miettinen. Tämän enempää kommentoimatta tätä juttua, vaan muutamalla sanalla kerron omasta osuudestani tähän juttuun. Sodan päätettyä 1944 syksyllä kapteeni Antti Eerola, joka oli Laitilan suoskunnan entinen paikallispäällikkö ja hyvä tuttavani, olin 20 vuotta toiminut hyvin aktiivisesti suojeluskunnassa ja olin joutunut hyvin paljon tekemisiin kapteeni Eerolan kanssa.
Se oli muistaakseni marraskuussa 1944. Eroa tuli luokseni ja kertoi, että asia on nyt sillä tavalla, että on tarkoitus pannaa vähän pyssyä piiloho. Luultavasti hänkään ei tästä asiasta kovin paljon tiennyt. Hän oli kyllä keskustellut Miettisen kanssa, mutta niin kuin hyvin ymmärrämme, tällaisista asioista ei mitään tarkempia tietoja voitu edes antaa muuta kuin jokaiselle siihen osallistuvalle oma tehtävänsä. Hän kysyi sitten minulta, voisinko minä, koska omistin talon, mikä oli vähän syrjässä asutuskeskuksista ja muutenkin rauhallisella paikalla, ottaa vähän osaa tähän toimenpiteeseen ja jonkun verran varastoida aseita, jotka sitten ilman minun toimenpiteitäni toimitettaisiin jonakin yönä tänne. Tietysti tällainen tehtävä tuntui aika epämiellyttävältä ja siinä jo voi haistaa palanen kärryäkin ilmassa, koska tehtävä oli sinä ajankohtana juuri aika uskalletun kaltainen. Kuitenkaan en minä tätä kehdannut kieltää, vaan lupasin, että tehdään nyt sitten näin. Eräänä päivänä Antti sitten soittikin minulle ja sanoi, että odottele nyt illalla, mitä tässä saattaa tapahtuakin. Saman päivän iltana sitten syysyönä kello 10 aikoina pihalla ajoi kuorma-auto ja yksi mies tuli ovesta sanomaan, että tulisiko isäntä vähän ulos. Minä menin sinne ulos kuorma-auton luokse. Siellä oli 2-3 miestä, enää tarkkaan muista, josta yksi alkoi esitellä itseään ja muita. Mutta tämä minä sanoin heti, että ei täällä tarvita mitään esittelyjä. Ne on semmoisia hommia, että jos tästä joudutaan vaikka oikeuteen, niin on parempi, kun ei me tunne toinen toisiamme. Lasti purettiin sitten vilja-aittaan ja raskat laatikot pimeänä iltana jouduttiin Hinaman makasiinin yläkertaan. Samana syksynä tuotiin vielä pienempiä eriä, useampiakin kertoja, en saata enää muista kuinka monta kertaa. Sitten tämä hiljeni tämän asian ympärillä kaikenlaiset jutut, kunnes kesällä 1945 jossakin Pohjois-Suomessa oli tapahtunut vuoto. Sanomalehdet nostivat hirvittävän hälyn ja muistaakseni ulkovallatkin puuttuivat tähän asiaan. Olin silloin sitten jo varma, että tästä nyt tulee palo ja kesän aikana kuljetin näitä aseita metsään ja erääsen kuoppaan siellä hautasin ne maahan. Syksyllä, muistaakseni marraskuussa 1945, eräänä päivänä auto ajoi pihalle ja sieltä tuli sisällä 2 miestä. Nämä olivat jo siinä vaiheessa perustetun niin sanotun tutkintaelimen miehiä. Miesten nimet olivat Silvennoinen ja Vilunen. Nyt he alkoivat tiukata minulle, että teillä on silloin ja silloin tuotu aselasti. Tietysti kielsin, ettei näin ollut tapahtunut. Mutta sitten sanoivat, että heillä on todistaja,
minä sanoin, että tuokaa todistaja tänne. Sitten ne menivät ulkoa autosta hakemaan erään Vuorion-nimisen miehen, laitolaissyntyisen, mikä oli siihen aikaan sotilaspiirin palveluksessa. Ja olikin jo yksi niistä miehistä, mikä oli niitä aselasteja ollut kuljettamassa. Vaikka minä kyllä tunsin miehen nimeltään, mutta hakevat. en tunne, enkä tule koskaan tuntemankaan. No, he sitten yrittivät kaikenlaisilla keinoilla kuulustella minua, mutta eihän asia tästä sen enemmän valjennut. Sitten ne sanovat, että sitten meidän on pakko pidättää teidät, että lähdetään sitten. Mitään puhumatta minne viedään. Minä sanon, että mikäs siinä. Mentiin autoon ja minut vietiin Uudenkaupungin poliisilaitokselle ja pantiin sinne selliin. Eerola oli pidätetty suunnilleen samana päivinä, mutta hänet oli kuljetettu Rauman poliisilaitoksella. Täällä Uudenkaupungin poliisilaitoksella viivyin muistaakseni pari viikkoa ja poliisit Uudessa kaupungissa suhtautuivat meihin hyvin myötämielisesti. Siellä oli nimittäin Uudenkaupungin putkassa jo minua ennen kauppias Mäkinen Uudesta kaupungista. Meitä pidettiin kyllä eri selleissä, mutta poliisit kutsuvat meitä saunaan useampiakin kertoja viikossa eri poliisit, joten me kyllä olimme yhteydessä ja myöhemmin minut ja Mäkinen pantinkin sitten saman selliin. Tämän Uudenkaupungin vaiheen aikana kuulusteltiin minua useampia kertoja, mutta me olimme jo näitä asioita Eerolan kanssa ennen keskustelleet ja tarkasti sopineet, mitä me kerromme. Toisin sanoen ei mitään, mutta täytyyhän meidän kertoa jotain. Ja olimme sopineet samanlaisen kertomuksen antamisesta. Tästä sopimuksesta olikin sitten meille jälkeenpäin paljon hyötyä, koska osoittautui, että koko Turun ja Porin läänin alueella Eerolan ja minun kertomukseni oli ainoa, mihin eivät tutkintaviranomaiset hiukkakaan pystyneet. Mutta koska Miettinen oli myöskin pidätetty ja kuljetettu Helsinkiin ja siellä häntä kuulustellut. Miettinen olikin tunnustanut sen osuuden, että Vuorio on ollut kuljettamassa aseita meille. Noin pari viikkoa Uudessa kaupungissa oltuamme minut ja Mäkinen kuljetettiin henkilöautolla Turun läänin vankilaan. Täällä vartiopäällikkö meidät vastaanottajakseen ensimmäisen kerran kuulimme nimityksen asemiehet. Niitä oli jo kerätty sinne muualta Varsinais-Suomesta melkoinen joukko, mutta meitä ei tietystikään siinä vaiheessa laskettu toisten kanssa yhteyteen. Minut ja Mäkinen suljettiin selliin, yhteisön selliin, jos me sitten muutaman päivän